No terve. Viikonloppua aloitellaan tässä pikkuhiljaa. Lunta tyrkkäs meillä silleen ihan mukavasti, eli lumityö merkeissä. Tänä aamuna oli ihan, tuohon kun oli vähän juoksuttanut, niin Mauri läksin kouluun viemään. Niin hyvä, että pääsin valovalaa pois tuosta. Piti vatkata muutaman kerran. Ei ole nimittäin nyt mitään semmoista höttölunta tämä enää, ei ole semmoista puuteria. Vaan tää on niinku tämmöstä, jotta me just meinaan, että männököhän vielä lingon läpi. Pinnasta on kyllä aika kosteeta. Pitäis se vielä mennä. Vai siitähän tuon näkyy kun kokeillaan. Ui! Mulla on jontikka ollut täällä käynnissä. Tulin kylältä, niin pistin käymään. Hetken aikaa oli lämmityksessä. Valoa kansalle. Tässä kun on pikkusen kylmänä, on vähän hätäinen, on tuo kytkin. Siinä on semmonen, ennenkään öljyt lämpiään. Saap silleen, jos heti lähtöä mihin tarkkaa hommaan, niin oltava aika varovainen ja tarkka ei hyvin hätääseen nosto. Kytkintä. Aika kivasti männöö lingon läpi vielä, mutta en tiedä, ei varmaan monta tuntia tarvis vuotella, niin sitten ei olisi enää niin herkkä menemäänkään. Kerki jää tuon rantatien nyt tuosta vetteen ja silleen. Yleensähän se on tuossa rantatiellä ollut silleen, tai tienlinkouksessa noilla kappeilla teillä, että kun se alkaa olla semmonen, että se ei ihan mene lingon läpi, niin se yhteen suuntaan männöö vaan takaisinpäin tullessa, kun sieltä toiselta laittoa tullut vaan vähän sitä lunta ja sitten on pikkusen semmonen liukas se lingon jälki jäänyt siihen kun on jo toiseen suuntaan, sinne suuntaan ajettu, niin se silloin tahtoo, että se lähtee sitten juoksemaan siinä liukkaalla jäljellä ees. Seattikin siellä muuten vuotteluun. Mitäs sanotte, että pitäisikö Seattia tarjota vielä leimalle? En ole kyllä ihan varma, siitä voi mennä jo se leima vanhaksi. Eikö se olko se tammikuuta vai mitä silloin viime vuonna kun käytettiin? En muista. En tiedä. Se on vähän silleen, että sitä nyt oikein joko se joutas Maurille jättää peltoautoksi. Kyllähän se tietysti silleen periaatteesta voisi vähän yrittää sen leimata, kun
monet on niin aina jotta ei pitäisi noita vanhoja romuja ennen. Eihän tommosilla tee mitään ennen. Olisi niinku silleen ihan periaatteesta sitten vaikka leimatakin. Kyllä minä nyt uskon, että siihen leima ehkä voisi olla, en tiedä tarviiko hitsata pohjasta, se on vähän parisen näköistä kohtaa, mutta ei mitään massiivisia hitsauksia, jonkun pikkupaikka jos joutuisi tekemään. Aika simppeli homma. Joo, kyllä tää ainakin niinku sanoin, niin tänne suuntaan menee ihan mukavasti, ei mitään ongelmaa. Että kahtoo ton takaisinpäin kun tulloo, mutta nyt on ollut sen verran pakkasta ja näin, niin se ei oo tuo pohja vielä, se on semmonen aika kuiva, jotta se ei oo tuo kosteus mennyt tuonne. Se ei mene niin liukkaaksi tuo jälki. Mut varmaan jo iltapäivällä, jos nytkin on asteen verran plussalla, niin siitä alkas mennä. Joo, me on ollut vähän laiska aukomaan toista torvea, että me on vaan tuon oikean puolen luukun pitänyt auki ja laskenut siitä, että kun ei ole hydrauliluukkuja ja sitten kun tätä auroamista on niin vähän, tää oma piha ja mökkitie tässä, niin sillä ei niinku ajallisesti ole ihan hirveästi merkitystä. Ja jos hirmu paljon on tullut kerralla lunta, että ihan oikeasti on raskasta, niin sitten on aukassut sen toisenkin. Mut sillä ei niinku tässä ole ihan hirveästi merkitystä, että saatko se muutaman kilometrin tunnissa kovempaa ajettua. Niin. Tuolla on mennyt. Ja sitten just kun hydrauliluukut olisi tietenkin ihan kätevät ja kivat, mutta kun auraamista on tosiaan nykyisin niin vähän, niin eipä tuolla ole. Ei kannata niinku käydä hankkimaan tai rakentelemaan. Joskus tullut aurailtua enemmänkin, niin silloinkin pärjäs ilman. No semmonen juttu eilen illalla tossa nukkumaan käydessä vähän askartelin, eli tuohon Sisulasen YouTube-kanavalle loin niitä soittolistoja. Eli kun on pyydetty, että saisiko esimerkiksi nämä ruoanlaitto- ja leipomisvideot omalle listalle, että ne löytyisi sitten helpommin, niin nyt sieltä löytyy, olikohan ruoanlaitto ja leipominen nimellä semmonenkin lista. Ja sitten löytyy useampi muukin lista, metsätyötä ja koneetta ja eli loin niin kuin erilaisia listoja ja aika lailla kaikki videot kävin läpi ja laitoin johonkin listaan. Joku saattaa toki olla useammassakin listassa, esim. Kun siellä on traktorit, koneet ja huoltohommat. Niin sit jos on vaikka joku metsävideo, jossa puuta ajetaan traktorilla, niin se voi olla siellä metsävideolistalla, mutta myöskin siellä koneen listalla. Ja mitäs muuta? Proteesin käyttöön liittyvät videot, missä vähän esittelee tätä sääriproteesia, mikä meikäläisellä on. Ja niin kuin missä se enemmän tullut esille, niin sille on oma listansa. Ja sitten on muuta ihan arjen seikkailua, mihin nyt tulee tämmöistä yleistä, mikä ei välttämättä muihin listoihin suoraan istu ja näin, niin semmosia on tosiaan luotu sinne. Elikkä jos nyt joku tietty aihe kiinnostelee, niin sieltä varmasti sitten löytyy helpommin. Ei tarvitse käydä sieltä satojen videoiden joukosta sellailemaan. Ja silleen hätäpäissä vähän nopeasti loin ne listat, että varmaan vielä päivittelen niitä listojen nimiä ja näin. Niin. Mutta kyllä niistä nyt muuten pitäisi selvä suoha. Ja jotkut videot nyt voi olla toki silleen, että kun en nyt ihan tarkkaan muista kaikkia, että kun tässä jo pari vuotta reilu tullut tätä tehtyä, niin että mitä jokainen video sisältää, niin lähinnä sen otsikon ja kansikuvan perusteella ne sinne jaottelin, mutta eiköhän ne nyt suurin piirtein oo. On niinku pitääkin.
Et näin. Nyt lähdettiin takaisin päin, niin aika hyvinhän tuo näyttäisi menee Lingon läpi. Joo, nyt mennään tosiaan takaisin päin ja aika hyvin näyttäisi Lingon läpi menevät. On se sen verran karkea on tuo pohja tuossa vielä. Vähän meinaa käydä ahtamaan. Et ei silleen niinku ihan hirveän monta tuntia ois enää voinut vuotella, sitten olisi kyllä ollut jo vähän hankalampi. Auttaakohan vaan huonontaakohan se, jos laittaa lisää vauhtia. No ehkä se vähän paremmin. Kyllä se kun vähän vauhtia laittoi, niin nyt rupes menemään. Me kuvasin tuossa toissapäivänä, milloin me oli Savotalla toissapäivänä videon, ratkaisin sen pikkuekkon jäätymisongelman, niin se tullaan nyt sit vähän jälkijunassa jossain vaiheessa, mutta katsotaan. Voi kaikki kerkiä aina tässä niin me se editoin ja laitan sitten ulos. Tänä aamuna tuli radiosta semmonen hauska tieto, että nyt helmi-maaliskuun vaihteessa niin pitää valoisa aika niin kuin joka päivä pitenee 6 minuutilla. Eli sehän aika vauhikkaasti alkaa nyt sit valoisaa tulla. Se on niinku 10 päivässä niin tunnilla jatkuu valoisa aika, päivä pitenee. Et ihan hyvä juttu. Kyllä tässä valoa kaivataan, vaikka sinällä on ollut kyllä helmikuussa ihan nättiä päiviä, ei voi valittaa. Ensi viikolla näytti, että nyt taitaa sattua vettä ja on lämmintä ja vaikka mitä, että kyllä tää aika mielenkiintoiseksi muuttuu nämä kelit. Kohta saa sitten liukkauden torjuntaa tehdä ja näin päin pois, mutta näillä mennään. Mut joo, hyvää viikonloppua teille kaikille. Palaillaan taas sit seuraavilla videoilla ja kiitoksia tämän videon katselusta. Pistäkää peukkua jos tykkäsitte. Näin päin pois. Ei kun morjes.